Check it, check it, check it. Et sä täällä on todellakaan mikä hyvä MC. Sua ei tuu pelastamaan isä poika eikä pyhenki. Joo, ja se ei tuu jäämään täällä henkeä. Et pysty enää mitään hyvää täällä kenkee. Joo, ja sun setti kuulostaa kamalalta. Jos sun rimais alempana se olis lavan alla. Elikkä aika säälittävää. Sun ei kande enää yhtään mitään rupee äänittämään. Joo, ja mun tappopaisto rupee syyhyä. Anto levy, koska se ei saanut yhtään niitä myytyä. Joo. Elikkä siis jotain backerilla promottaa. Yrittää sitä, koska se on niin satanan homovaa. Joo. Ja sitä rupee jomottaa. Tietysti meikä rupee se tahlas täältä monottaa. Joo. Check it, check it. Ei tuu jäätymään. Tää tulee jonnekin hevon vittu täältä nyt päätymään. Joo. Joo. Ok. Joo. Ei tullu hyvin läpi edes muutama. On hyvä räppäämä vähän niinku yleisö buuamaa. Ja mikä ihme nörtti, rasta hippi, sä pelaat koneella, jotain autopelejä vedät paskarinkiin. Ainosta, mä räppään aina raivolla. Ja sun on turha koittaa ainokaan kova sana alkaa vetää, koska sä voit alta vetää eteenpäin, koska meikäläinen koska ei tuu sama selkä. Enkä myös sama kenkä, ja mitkä kengät. Noilla jengi 60-vuotiaat mummot vetää lenkkiä. Oikeesti mä en ymmärrä miksi tämmösiä jätkiä ylipäätään pidetään edes hengissä. Haha. Ja todellakaan sä et oo mikä lupava, kun ethän sä edes hauku mua vaan. Sä haukut vaan mun paidassa lukeva Jumala, tuut ite saanut astaa munavaa. Eipä mukava senkään tukalla sulla on nyt tilalle. Nämä on todellakin mennyt ihan täysin vaan pilalle. Todellakin sä ryömit jonkun riman alle ja joku muu ois pitänyt ottaa vaikka sun tilalle. Vaikka joku yleisöstä, puhuauksen mestari. Mä voittaisin sut vaikka näyttäisin vaan keskari. Mut nyt käy niin, et mä näytän sulle vaan mun nimettömiä, koska mä voitan myös niin. Joo, sulta tulee paskaa tippumaan. Sun riimitön kun Altiksen biisit ei nappaa vittuukaan. Elikkä revi siitä huumoria. Sä oot vähän niinku joku tumori. Elikkä siis syöpä, meikä tule sun täältä pois lyömään. Tai tietysti mä voin myös sut täältä syödä, mutta ei kuitenkaan baittaamaan rupea. Tietysti sä et oo todellakaan mikään upea. Joo, elikkä vähän jäätyy siis, mutta tietysti tää tulee jonnekin täältä päätyynkin. Ei ainakaan voittopallille, tietysti meikä tulee jonnekin hallille. Vähän juhlista, tietysti uhrista. Tehdään selvä täällä, koska se jotain tummista. Sano jotain paskaa, ei se saa semmoista hommaa nakkaa. Ja meikä kohta sulle sanoi, et hei. Hey Elzai, this guy's the Finnish leader of KKK. Elikkä siis aika julmaa, tietysti meikä tulee sut täältä nyt burnaa. Et sä oo kilpailemassa täällä tonnista. Meikä polttaa suku budit bongista. Joo. Okei, no näytäpä miten se tehdään. Mitä mut sitten poltetaan? Mä luulen, että et sä muuta kuin jotain vaan trippaile ja flippaile. Mä luulen, että mä tuun sun ne biisit miksaile. Niihin mä aina puhun täällä lavalla. Ja mä luulen, että sä oot tän petlen jälkeen päällä pahalla. Koska luulen, että tulee hyvä sana säätää varmaanaan. Koska meikä päät kääntää aina vaan. Huomaan sä, et yleisö ei puhua mulle lainkaan. Ja mä luulen alkaa, että sulla ei oo aina kovin kova sana. No nyt ne puhua sulle, puhutkaa vielä, mut älkää puhutko koskaan mulle. Kattokaa nyt tätä jäbää, mä luulen, että se elää jossain yksi pimeässä nörttimaailmassa hämärässä, sen nimi on joku MKH. Minä kuolen heti, miettikää mikä nörttinimi MKH 90 MC. Oikeesti mikä vitsi MC-nimi, mä luulen, että se on joku sun happohotelli nikki. Oikeesti ja kun sä tartut siihen mikkiin, mä ihmettelen vaan yhtä juttu, et miksi vitsis. Kattokaa, noinkin vaan vitsin nukahtaa. Te voisitte ihan saman tien mennä polttamaan tupakkaa ton battle aikana, kun se ei aika räppei lain kanssa ja meikä sanottua nättei aina vaan. Yes, MKH 90 ja Santeri, kiitos.